Kesä on kauneimmillaan, värejä tulvillaan. Mieli on avoin, taide avartaa. Nautintoja kaikille aisteille. Tervetuloa kanssamme Salmelaan. Mä oon viimeistelemässä kiviveistoksia, jotka mä oon tänne rahdilla lähettänyt Portugalista. Nyt mä oon niitä kahden vuoden ajan siellä työstänyt. No, aihepiiri on semmoinen tarinoita. Eli jokainen teos on vähän niin kuin viittaa omaan tarinaansa. Että mua kiinnostaa se kivien monimuotoisuus, maakerroksien monimuotoisuus, mikä on olemassa Portugalissa, mitä meillä ei ole, koska meillä on graniitti. Eli se on se kova osa tätä maapalloa, ja sitten ne muut kerrokset, jotka on pehmeämpää kivilaatua, niin siellä on paljon kerroksia ja mitä ihmeellisimpiä värejä löytyy sieltä. Kivihän ei paljon kerro ennen kuin sieltä ottaa sen sielun esiin. Synttärisankari on jo odottamassa. Sitä voi sanoa, että tämä on sinun 80-vuotisnäyttely. Miltä tuntuu tämmöinen pyöreä luku tässä näyttelyn yhteydessä? No, kyllähän se komealta kuulostaa, vaikka tietysti kun ihminen vanhenee, niin aina vaan harmittaa, että niitä vuosia tulee lisää. Toivon mukaan nyt kestetään vielä jonkun aikaa, myöskin työkykyisenä. Oikeastaan mulla on teema pysynyt ihan muutamat vuodet lähes samana. Paitsi nyt on, mua rupesi kiinnostamaan jälleen paluu tietyllä tavalla aikaisempaan kautta jonkin tuommoisen informalistinen vaikutteeseen. Täällä on yksi työ, tuo harmaa puu, tuolla, jossa tulee tämmöinen piirustuksellinen voima, niin kuin tämä on pyrkinyt saamaan sen esille. Ja mielestäni jollakin lailla kuitenkin onnistuisin. Mä oon ruvennut kiinnostamaan väri niin kuin uudestaan. Ja aikaisemmin mulla oli vahvasti tuo harmaa hallitseva kiviväri. On sitä nytkin mukana, mutta se ei ole enää sillä lailla pääväri, vaan lempiväri on tietysti tämä sininen tässä takana. Mutta on tullut tosiaan muita värejä paljon mukaan. Milloin tutustuit Tuomas Hoikkalaan? No, se oli jo siis ennen kuin tätä Salmella aloitettiin. Tuomas otti yhteyttä ja tuli käymään mun luonani Lahdessa. Siitähän tämä on alkanut. Meillä on siis yhteistä se, että me ollaan molemmat karjalaispoikia. Minä olen Äyräpäässä syntynyt ja Tuomaksen koti oli aikoinaan Koivistossa. Ja tämmöinen luonteva karjalaisuus ehkä tässä helpotti tätä yhteistä. Ja sitten tämä on tullut tosiaan hyvin kotoisaksi paikaksi. Ja niin kuin minun mielestä tämä on Salmella nyt puhumattakaan siitä, että se on oikeastaan ainut kesäpaikka meille. Ja tämä on myöskin erittäin haluttu paikka, johon kaikki taiteilijat haluaisi päästä. Tämä on siinä mielessä on kiva, että on näitä meitä vanhoja konkareita, mutta sitten on tätä nuorta nousevaa polvea nähtävässä, joille elämä on edessä ja ongelmat edessä. Enemmän kuin meikäläisellä. No joo, mä oon nyt tullut tänne rakkauden teemaa. Ja rakkauden haavoittuvuutta ja myöskin tuskaa. Tämä on varmaan mun sellainen väri tällä hetkellä. Punainen, musta, valkoinen. Ja mä oon hyvin kiinnostunut tämmöisestä putotanssista, missä on hyvin groteskeja asentoja. Ja mä pidän sitä, se on mulle hirveän inspiroiva. Mun mielestä vaikka mä maalan lasta, niin siinä lapsessa voi silti olla vaikka kuinka vanha ikä. Että tavallaan se henkilö ei sinänsä, mitä mä maalaan niin kuin objektina, niin ole sen henkilön ikä välttämättä edes maalauksissa. Ja
Silloin on täällä hieno näyttely tulossa, iso komea huone, ja kun katselee tätä värimaailmaa, niin tästä tulee värikäs huone. Mikä on värimaailmasi salaisuus? En tiedä, lähteekö se geeni peräisesti liikkeelle vai onko se vaan, että toisilla on tuo värisilmä parempi kuin toisilla. Toisilla on rytmitaju parempi ja toisilla on valööritaju ja sillä tavalla. Sitä voi koskettaa ihmisiä ja pääsee aika lähelle ihmisiä, kun vain on oma itsensä. Ja sillä tavalla ihmiset vaistoaa kyllä sen, että mikä on niin kuin aitoa, jos niin voi sanoa. Ja mä oon sukeltanut tätä aika paljon harrasti, siis ihan vain snorkkelisukellusta, niin esimerkiksi siellä Galapagosin vesillä, niin tuolla on tommosia merkillisiä olioita, joita siellä näki vedessä, hylkeen sukusia. Vähän sirkushenkinen tämä koko fiilis. Mun isävainaja oli nimittäin aikoinaan, voimisteli vähän aikaa semmoisessa sirkusnuurdissa, joka vieraili Porvoossa vuonna 18. Ja hän vei minua aina katsomaan sirkuksia eri puolilla Helsinki, kun niitä oli sodan jälkeen heti. Sirkuksissahan on aina ihan omanlainen atmosfäärinsä. Et ehkä tällä tavalla mä voin johdattaa katsojaa vähän mun töiden maailmaan. Toiset ihmiset eivät ymmärrä absurdia huumoria. Et se on vain 5%, mutta ne, jotka pitää tämänlaatuisesta työstä, niin ne ilahtuu kyllä. Kyllä, olemassa. Olkaa hyvin, jos tietää, että hauskoja. Joo, tässäkin. Teema on tänä vuonna jonkinlainen läsnäolon kokemus ja luontoaiheet olen ottanut lähtökohdaksi sen asian pohtimiseen. Sinä olet vuoden nuori taiteilija täällä. Minkälaisin kokemuksin? Positiivisen kokemuksen, varmasti ainakin tiedetymmän taiteilijan musta tehnyt. Tämä on mun ensimmäinen show tässä paikassa ja tämä on hieno tila, tämmöinen aika lailla neliömäinen tila, mikä tuntuu erittäin hyvältä, hieno puhdas tila. Nämä on uusia töitä lukuun ottamatta yhtä ja ne on ihan siis vuodelta 12 ja 13 ja muutamat on vielä työn alla, tulee vielä ennen avojaisia. Kävin 2002 Villa Karossa Beninissä Länsi-Afrikassa ja saan sieltä semmoisen niin kuin injektion Afrikan semmoista kulttuuria sekä visuaalista että myöskin musiikillista. Ja se jotenkin se mullisti mun prosessin niin kuin maalaamisen kannalta enemmän tai vähemmän täysin ja tein ekspressiivisiä töitä. Muutama vuosi, kunnes sitten pikkuhiljaa nämä työt alkoi menemään tämmöiseen abstraktimpaan tai niin kuin geometrisempään suuntaan, mutta vielä on havaittavissa tietty niin kuin Afrikka-meininki ja sitten mä oon myöskin kiinnostunut muiden alkuperäiskulttuurien, alkuperäiskansojen visuaalisesta kielestä ja etenkin semmoinen geometrinen kieli ja sitten taas se, että miten se on niin kuin suhteessa modernismiin ja tämmöistä niin kuin sillan rakenteluinen eri kulttuurien välillä sekä maantieteellisesti että ajan halki. Se mikä mua niin kuin henkot, mikä tuntuu henkot mulle niin kuin palkitsevalta, on nimenomaan luoda jonkinnäköinen esteettinen elävyys yleisölle. Että niin kuin yleisö on osa tätä prosessia. Yes. Thank you.
Kuvaveistaja ja Heikki Häiväoja, teidän teoksenne, kuinka pitkältä ajalta nämä ovat? No pääasiassa ne on tehty viime talvena. On niissä kyllä vanhoja ideoita, mutta viime talvena ne on tehty tätä näyttelyä varten. Minä olen leikillisesti sanonut, että kun minä olen 84-vuotias, niin minä olen jotenkin edesvastuuton, mitä minä teen. Minun ei tarvitse mitenkään päteä, eikä minun tarvitse noudata mitään voimassa olevia semmoisia tapoja. Tai se, minä voin tehdä mitä minua huvittaa, siis niin mitä mieleen ei valahtaa. Että minä olen todella niin kuin ihan, tavallaan ihan vapaa taiteilija näiden veistoksen tekemisessä. Minä en jaksa tehdä siis semmoisia veistoksia, jotka perustuvat ihan pelkästään muotoon, vaan että niihin liittyy joku sisältö ja se voi olla sillain niin kuin salattukin tai niin kuin tavallaan monimutkainenkin, niin kuin kätketty siihen työhön. Voiko ajatella, että tällä näyttelyllä on joku tällainen vapaan taiteilijan ilo ulospäin? Nimenomaan sitä mä haluan, että saa niin kuin vapaasti, saa niin kuin vapaan puheenvuoron. Lidia, minkälainen teema tässä näyttelyssä? Nämä on tämmöisiä aika luontoaiheisia kuvia. Tässä on tämmöisiä tiiviitä porukoita kuvattu luonnossa. Siellä on perhettä koolla ja eläimiä. Eläimethän kuuluu meidänkin perheessä tiiviisti kyllä mukaan, että meillä on aina ollut paljon eläimiä. Ja ne tuovat tosiaan iloa ja huumoria elämään. Itse asiassa näissä ei ole näissä teoksissa valokuvaa tässä taulussa, että se on niinku tavallaan valokuvalle käytetty niinku mallina, minkä pohjat olen tehnyt sapluunat. Nämä on niinku kokonaan maalattuja kumminkin sen valokuvan pohjalta. Mä tykkään niinku tavallaan yhdistää sitä fotorealismia ja sitä maalausjälkeä niinku toisiinsa. Että, ja sitten lopputulos on sitten tämä. No, nämä on tällaisia kaupunkikuvia. Nämä tulee siitä, mitä mä näen kaupungissa ja sitten mä tavallaan niin annan omaa maustetta siihen mun näkemään ja koitan tuoda sen oman tunteeni mukaan siihen mun maalaukseen, mutta nämä perustuu kaikki tavallaan niin oikeisiin paikkoihin ja sitten mä tavallaan luon oman maailmani siitä niin perustuen siihen oikeaan ja sitten maustan sitä omalla jutullani. Näissä on käytetty kierrätysmateriaaleja tosi paljon. Siellä on roskia sisällä ja semmoista minun omaa kiinnityssekoitusjuttuja. Ja sitten siinä on ihan sika paljon lankaa. Ja sitten minä olen maalannut niitä ja spraymaalannut ja kokeillut kaikki erilaisia tekniikoita. Ne on minun sellaisia unia. Se on ehkä se teema ja semmoisia fiiliksiä. Ja jokainen katsoja sit voi löytää niistä myös ne omat fiilikset. Sinä olet nuorin teistä nuorista taiteilijoista täällä. Kuvataidekilpailun osanottajista, niin onko nuoruus etu vai haitta? Kyllä mä näen, että se on etu, että voi lähteä sillä aika tyhjältä pöydältä tähän kilpailuun mukaan. Että odotukset on kovat, mutta sitten toisaalta ei taas ole sellaisia paineita. Nämä mun teokset on siis valokuvapohjaisia ja tekniikat hieman vaihtelee. Eli vähän niin kuin kuva-aiheen mukaan olen sitten valinnut erilaisen toteutuksen. Että tässä taustalla esimerkiksi on ihan tämmöisiä valokuvia Photoshop-tekniikalla toteutettuja ja sitten taas osa teoksista on tämmöisiä hieman läpikuultavia useampaan kuvakerrokseen toteutettuja teoksia pleksilaatikoiden sisään koottuina. Osa teoksista voi siis katsella molemmilta puolilta. Luontokokemus on mulle hirveän tärkeä tämmöinen, voisiko sanoa lähtökohta tai liikkeelle paneva tekijä tässä taiteellisessa työssä. Suuremmaksi osaksi nämä kertoo aika universaalisti elämästä ja
yhteiskunnasta, ilmiöistä. Lapsi on hirveän hyvä tämmöinen viestinviejä myös tämmöisissä vähän, niin kuin teossarjan nimikin on, ajatuksia pintaa syvemmältä, niin lapset osaa sitten tuoda ehkä niitäkin vähän esille paremmin. Yhteistyö Salmelan kanssa aloitettiin silloin, kun Salmellakin perustettiin tänne, eli siinä 90-91. Tämä on taidenäyttely numero 1 Suomessa. Ja samallahan se on valtaisa kesätapahtuma. Ja kolmantena voisi jopa sanoa, että tämä on nautinnollinen elämys joka kerta. Tämähän lähti liikkeelle siitä, että meitä on noin 2000-3000 yyttiläistä täällä kesäisin siellä meidän henkilökunnan virkistysalueella. Mutta meille on myös tärkeä se arvo, joka tässä Salmelan toiminnassa tulee esiin. Annetaan nuorille mahdollisuus, annetaan nuorille tukea ja erityisesti taiteilijan nuorille, joilla on varmasti vaikeampi lähteä liikkeelle yhteiskunnassa kuin monen muun kouliintuneen. Ja tämä arvo on sellainen, jota me erityisesti kunnioitamme. Veikkausvoittovaroista tuotaan taidetta Suomessa varsin huomattavasti. Sitten Veikkauksella on yhteistyösopimus myöskin taidekeskus Salmelan kanssa. On ilo olla tukemassa tällaista ennen kaikkea nuorten taiteilijoiden esiin nostamista. Me tänä vuonna jaamme nuorten kuvataiteilijoiden kannustuspalkinnon täällä. Täällä on kiva fiilis. Tämä on hyvin hoidettu ympäristö. Ennen kaikkea täällä on valtavan monipuolinen taiteilijakunta jälleen esillä ja upeita teoksia. Täällä on nuoria lupauksia ja sitten täällä on meidän arvostetuimpia pitkään taiteellista työtä tehneitä taiteilijoita yhtä aikaa esillä. Yksi tuttu kasvo täällä Salmelassa on Jaakko Ryhänen, joka on tietysti esiintynyt täällä ja ollut myös ilman muuta totta kai katsomassa taidetta. Jaakko, monesko kesä sinulla on Salmelassa? Olen ollut työssä täällä ainakin neljänä kesänä, mutta olen pyrkinyt varsinkin niinä kesänä, kun esiintynyt Savonlinnassa, aina poikkeamaan Salmelassa. En ole laskenut, mutta niitä on aika monta. No tänään oli sikäli miellyttävää, että ei ollut esiintyjän paineita. Sain olla vieraana, tavata vanhoja hyviä ystäviä ja nähdä hyvää taidetta, monenlaista. Ja voin sanoa, että kodissani on tavattoman paljon taidetta, joka on tullut täältä tästä fantastisesta näyttelytilasta. Te olette vakiokävijöitä täällä Salmelassa, niin mikä tänne vetää? No ensinnäkin tämä miljöö, tietysti Tuomas, joka aina kutsuu, ja sitten tietysti se, että täällähän on aina fantastisia lahjakkaita ihmisiä. Tämä on semmoinen kesän aloitus, että tämä on niin kuin ihana tulla tänne aina. Tämä on siis vanhaa miljöötä, kaunista, niin tämä luonto taiteen lisäksi, ja taide aina tekee hyvän mielen, tekee mieli ostaa. Mulla on vasta ostettu 7 taulua, että ei enemmän. Tämä on 21. kerta ja aina yhtä yllättävää. Jälleen Tuomas Hoikkala on löytänyt oikeita taiteilijoita, joiden teoksia on hyvin miellyttävä katsella. Ja uskon, että moni löytää täältä hyvää taidetta ja tuo kulttuuriin koteihinsa. Nämä Korpelan taulut jäi kyllä mieleen. Niissä on kyllä, sanoisinko niihin, kun voi jäädä seisomaan pitkämmäksi aikaa ja katsella mielenkiinnolla, että tämän päivän taiteilija tekee. Mä katson tätä semmoisena miellyttävien elämysten paikkana, että mä tutustun
taiteilijoihin, joko heidän töittensä tai ihan heihin itseensäkin. Että tämä on siitä kiva paikka, että täällä kävellään ja täällä on kaunis ilma ja täällä on hyvä tunnelma. Että täällä. Sitten syntyy semmoista kontaktia taideteokseen ihan eri tavalla kuin jossakin muunlaisessa paikassa. Jonkun teoksen tyylin perusteella voisi ensivaikutelman pohjalta arvioida, että tässähän nyt on nuori tai tässähän on kokeneempi taiteilija, mutta ei se pidä ollenkaan paikkaansa. Ja sehän tässä on mielestäni erityisen hyvää, että esimerkiksi moderni taide, joka on todellakin vuosikymmenten ikäinen, niin se sopii tähän päivään ja näin. Että kyllä se on se, mitä on tehty ja luotu. Siinä se ydin on ja taiteilijan ikä ei siinä merkitse. Yleensäkään en ole kiinnostunut taiteilijan iästä silloin, kun jotain työtä katselen. Tuomas Oikkala, 24 vuotta sitten Taidekeskus Salmella perustettiin. Tänään avajaiset, ensi vuonna juhlavuosi. Minkälaisia ajatuksia? No nyt on odottavia ajatuksia, kun 25-vuotisjuhlat tulee, että onhan se tietysti iso merkkipaalu Salmelalle ja ehkäpä sitten alussa osannut ajatella, että näin pitkään tämä ilo kestää. Tästä on niin mahtava aloittaa kesää, kun ihmiset oli niin tyytyväisiä. Taide on ajaton ja matka jatkuu.